ENCE, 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 put that upperbelt, put that upperbelt. Miners Pageri, haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Rootberg, suomalais prättii. Maailmanluokan kaliberis, kaks lasi maitoja, yks lasi piimää. ENCE kylväjä, ENCE siistää. Natu paljusta kansi avataan, pojat on tulot, storilla tapataan. Valmiina myllyttää, pivut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Jos tyylei vanhaan tapaa, X7 saitin luukottaa. Haastiksi siis mikin puudottaa. Airia sitti pojas kentii, mut ei kanssa joteli kentii. Kynäri kanssa tietää ketkä on ENCE, pistää ykkösel päihin. Easy for ENCE, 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 put them upperbelt. Easy for ENCE, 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 ENCE. Put the upperbelt, put the upperbelt. And Sergei's flank is fantastic. Look at that shot. Tries to run forward and accept will punish him. Alexei doesn't even allow him. ENCE already to rock and roll. Easy for ENCE, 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 ENCE. Put them to